Tämän kerran luennolla käydään läpi erilaisia rahoitusinstrumentteja, mitä rahoitusmarkkinoilla on käytössä, eli ihan johdanto näihin erilaisiin rahoitusinstrumentteihin, niihin perehdytään sitten myöhemmillä luennoilla vielä tarkemmin. Eli rahoitusmarkkinat, niiden rahoitusinstrumenttien mukaan, niin ne voidaan jakaa monella eri tavalla. Joskus puhutaan korkomarkkinoista ja erikseen sitten osakeen johdannaismarkkinoista. Korkomarkkinoihin kuuluu erilaiset velkakirjat, lyhyen pitkän aikavälin velkakirjat ja osakejohdannaismarkkinoihin kuuluu tosiaan sitten yritysten osakkeet ja sitten erilaiset johdannaiset, joiden arvo riippuu jostain toisesta rahoitusmarkkinainstrumentista, yleensä osakkeista. Joskus voidaan jaottelu tehdä sen mukaan, että kuinka korkean riskin rahoitusinstrumentista on kysymys, eli matalamman riskin lyhyen aikavälin korkopaperit on siellä sitten toisessa ääripäässä ja erilaiset johdannaiset, optiot sun muut on sitten siellä toisessa ääripäässä sen riskimittarin tai riskisyyden mukaan. Hyvin monesti myös sitten jaottelu tehdään sen käyttötarkoituksen mukaan oikeastaan, eli puhutaan rahamarkkinoista ja sitten puhutaan erikseen pääomamarkkinoista. Rahamarkkinat on näitä lyhyen aikavälin likvidejä joukkovelkakirjoja, jotka nyt nimenomaan on niin suosittuja sen takia, että se likviditeetin takia niin rahamarkkinat on tosi suuret, eli kysymyksessä on tosiaan lyhyen aikavälin, yleensä alle vuoden mittaisten joukkovelkakirjojen markkinoista puhutaan silloin, tai tarkoitetaan silloin, kun puhutaan rahamarkkinoista, lyhyen aikavälin joukkovelkakirjat, jossa on sitten hyvin suuret volyymit ja missä on nyt lähinnä kassan hallinnasta ja likviditeetistä kysymys, eikä niinkään pääoman hankkimisesta, pääoman sijoittamisesta. No sitten on toisena lokerona on nämä pääomamarkkinat, ja ne on nyt sitten tosiaan näitä pitempiaikaisia sijoituksia, pitempiaikaisia rahoitusmarkkinainstrumentteja, niissä on enemmän sitä riskiä mukana, ja siellä nyt sitten on sekä velkakirjoja että osakkeita, ja niin poispäin, eli pitkän aikavälin joukkovelkakirjat kuuluu tänne pääomamarkkinoihin, osakkeet kuuluu pääomamarkkinoihin ja niin poispäin. No joo, mutta lähdetään katsoa vähän yksityiskohtaisemmin sitten sitä rahoitusmarkkinaympäristöä ja mitä erilaisia rahoitusmarkkinainstrumentteja siellä sitten esiintyy. Ensin nämä rahamarkkinat, eli nämä oli nyt niitä lyhyen aikavälin joukkovelkakirjoja, eli ne rahamarkkinat on siis osa näitä korkomarkkinoita. Yleensä se jaottelu tehdään niin, että puhutaan rahamarkkinoista silloin, kun meillä on korkoinstrumentteja, joiden maturiteetti, eli kesto on sitten alle 12 kuukautta. Ja nimenomaan, että puhutaan rahamarkkinainstrumentista, niin ne on tämmöisiä jälkimarkkinakelpoisia korkoinstrumentteja, ne voi siis myydä eteenpäin, ja niiden maturiteetti on yleensä alle 12 kuukautta. Näillä käydään kauppaa suurissa erissä, eli niille ei löydy sellaista julkista pörssiä, missä kaikki voisi käydä kauppaa, vaan ne on nyt lähinnä suursijoittajille, rahastoille. Rahastojen mahdollisuus on käydä näillä sitten kauppaan. Jos haluaa sijoittaa kotitalous esimerkiksi tällaisiin, niin sen voi sitten erilaisten korkorahastojen tai näiden indeksiosuusrahastojen kautta sitten tehdä, eli niiden kautta pääsee käsiksi myös tänne rahamarkkinoihin. Tuossa on listattuna erilaisia rahamarkkinainstrumentteja, erilaiset valtion velkasitoumukset, kuntatodistuksia, yritystodistuksia, pankkien sijoitustodistuksia. Nämä on tämmöisiä tyypillisiä esimerkkejä rahamarkkinainstrumenteista, hyvin lyhyen aikavälin korkopapereita, joiden maturiteetti tosiaan on sitten yleensä alle 12 kuukautta. Yleensä myydään tämmöisinä nollakuponkipaperina, eli tarkoittaa siis sitä, että niillä on joku nimellisarvo, ja siitä hinnasta rahamarkkinainstrumentti, niin se lunastetaan sitten eräpäivänä siitä nimellisarvosta, ja se on aikaisemmin sitten myyty diskontattuun hintaan, eli esimerkiksi 1 000 euron nimellisarvo 6 kuukautta, niin 6 kuukauden päästä siitä saa 1 000 euroa, ja nyt sen saa ostaa pikkusen halvemmalla, ja se tuotto se tulee siitä, että sen saa tässä nykyhetkessä ostaa sitten diskontattuun hintaan, eli sen diskonttokoron mukaisesti sen saa sitten halvemmalla tänään, ja siitä saa sen nimellisarvon sitten siellä on ajanjakson lopussa. Eli sitä tarkoittaa tuo nollakuponki rahamarkkinainstrumenteissa.
No joo, tuotto. Minkälaista tuottoa rahamarkkinoilta saadaan? Hyvin lyhyen aikavälin sijoituksia, alle vuoden mittaisia sijoituksia. Tuotto on yleensä hyvin, hyvin pieni, mutta kuitenkin korkeampi kuin täysin riskittömissä sijoituksissa, esimerkiksi pankkitalletuksissa. Jos on joku kriisiaika, niin tämä tuotto voi rahamarkkinainstrumenteissakin kasvaa aika kovaksi. Voi olla jopa 5% verrattuna täysin riskittömiin sijoituskohteisiin, niin voi olla jopa 5% preemio sitten näissä rahamarkkinainstrumenteissa kriisien aikaan, mutta esimerkiksi viime vuodet, niin näiden rahamarkkinainstrumenttien tuotot on ollut hyvin, hyvin olemattomat, lähellä nollaa, ihan 0,1-2%, koska yleinen korkotaso on ollut niin alhainen hyvin, hyvin pitkään. Mutta se matala tuotto hyväksytään toisaalta senkin takia, että likviditeetti on niin tärkeää sijoittajille, yrityksille, kassahallinnassa likviditeetti pitää säilyttää, niin pitää olla tehokkaat markkinat, missä raha saadaan liikkumaan nopeasti paikasta toiseen. Ja siinä roolissa nämä rahamarkkinat on äärettömän tärkeitä. Niin valtavia summia siirrellään pankkien ja yritysten ja pankkien väleillä, ja siihen sitten sen tehtävän hoitaa nimenomaan sitten nämä rahamarkkinat, ja sieltä sitten saadaan myös hyvin näille lyhytaikaisille sijoituksille, niin saadaan myös sitten jonkunlainen tuottokin, vaikkakin yleensä aika pieni, mutta se pieni tuotto sitten hyväksytään sen takia, että rahaa saadaan sitten siirrettyä joustavasti sieltä sinne, missä sitä tarvitaan, ja likviditeetin tärkeyden takia sitten semmoinen matalampikin tuotto on hyväksyttävä. No joo, siinä lisää tuosta tuotosta, eli mikä sitten sen tuoton siellä rahamarkkinoilla määrittelee. Käytännössä siellä on taustalla näitä erilaisia pankkien välisiä lainakorkoja, esimerkiksi euroalueella on näitä euriboreja, ne nyt määrittelee yleisesti koko korkotason, ja ne on myös määrittämässä ne tuotot siellä rahamarkkinoilla, eli mihin taan pankit lainaa sitten rahaa toisilleen euroalueella, niin sieltä saa sitten tietää, että kummosta tuottoa rahamarkkinoilta on saatavissa, mihin hintaan pankit lainaa toisilleen rahaa Lontoossa, siihen on sitten olemassa tämä LIBOR, ja sitten USA:ssa vastaavia on tämmöiset Fed Fundsit, eli pankkien, mitkä pitää sitten reservejä tuolla USA:n keskuspankissa, niin niiden väliset yön yli korot, niin ne on nämä Fed Fundsit, ne on määrittämässä sitten rahamarkkinoiden tuottoja, niin kuin tuolta nähdään, nämä on tosi vanhoja jo, että nykypäivänä varmaan matalampiakin vielä, mutta 2008 niin tommosen näköisiä tuottoja oli sitten sieltä Fed Fundseista saatavilla. Sitten täällä on kaikkia Treasury Billia korkoja, ne on itse asiassa tuossa alapuolella, ja sitten on kaikenlaisia sekundäärikaupankäynnin korkoja, jota voi käydä tuosta linkin takaa ihmettelemässä. Löytyy tosiaan siitä PowerPointista, voi käydä klikkaamassa sieltä. Me ei nyt lähdetä niitä sen enempää ihmettelemään. Mutta nämä on siellä sitten euroalueella Amerikassa määrittämässä sitä, että minkälaista tuottoa sieltä rahamarkkinoilta on sitten saatavilla. No voitaisiin me itse asiassa tuo sen takia kurkata tosta, että jos tuo linkki nyt toimii. No joo, se ei jostain syystä toimi. Okei, no sitten jatketaan eteenpäin. Siirrytään sinne pääomamarkkinapuolelle, eli äsken oltiin rahamarkkinoissa alle vuoden mittaisissa joukkovelkakirjoissa. Nyt kun lähdetään puhumaan joukkovelkakirjamarkkinoista pääomamarkkinapuolella, niin silloin tarkoitetaan samanlaisia velkakirjoja kuin ne rahamarkkinainstrumentit, mutta nyt ne on sitten pitkän aikavälin. Eli yli vuoden mittaisia joukkovelkakirjoja, niin niitä sitten yleensä pidetään sinne pääomamarkkinoihin kuuluviksi rahoitusinstrumenteiksi. Tässä on listattuna, että minkälaisia papereita sieltä nyt löytyy. Valtioiden joukkovelkakirjat, niitä on tosi paljon. Tai sitten on erilaisten valtionvirastojen joukkovelkakirjoja, no ei ehkä täällä Suomessa, mutta esimerkiksi Amerikassa on nämä kaksi virastoa, jotka jakaa joukkovelkakirjoja, joilla voi sitten sijoittaa sen valtion asuntomarkkinoihin. Eli ne sitten välittää sitten joukkovelkakirjalla niillä kerätyt rahat eteenpäin sitten asuntolainoihin. Ja ne voi olla pisimmillään sitten 30 vuoden velkakirjoja. Sitten tuossa on inflaatiosuojatut valtion joukkovelkakirjat. Nyt sinänsä mitään muuta uutta kuin se, että siellä
ne kuponkituotot, eli joukkovelkakirja on sellainen, että sillä on joku nimellisarvo ja sitten siinä on määritelty, että minkälaista tuottoa, korkoa siitä sitten siitä velkakirjasta maksetaan, siis ihan niin kuin tavallisessa asuntolainassakin. Eli ne tarkoittaa niitä kuponkikorkoja, inflaatiosuojatussa joukkovelkakirjassa ne korot, mitä se sieltä maksetaan, niin ne seuraa sitten sitä yleistä hintakehitystä, eli ne on inflaatiosuojattuja. Sitten on olemassa erilaisia kansainvälisiä joukkovelkakirjoja, eli ne on sitten joukkovelkakirjoja ihan niin kuin tähänkin asti, mutta ne on sitten määritelty jossain eri valuutassa kuin mikä siellä liikkeelle laskumaassa on käytössä. Eli jos esimerkiksi Amerikassa, missä on dollari, niin määritellään euromääräinen joukkovelkakirja, niin se olisi sitten yksi esimerkki, siitä käytetään nimitystä eurobond. Se on se sama nimitys, vaikka se valuutta olisi joku muu, se voisi olla jenimääräinen joukkovelkakirja ja niin poispäin. Eli ne on tämmöisiä joukkovelkakirjoja, joissa on käytössä joku eri valuutta kuin mikä siinä joukkovelkakirjan liikkeelle laskumaassa on sitten käytössä. Ja sitten tietysti hyvin suuri ryhmä on nämä erilaisten eri yritysten joukkovelkakirjat. Siellä on siis yritysten keräämä, tai yritykset kerää näillä sitä rahaa, niin kuin siellä aikaisemmin meillä oli puhetta johdantoyrityksen rahoitukseen, että yksi tapa kerätä rahaa sijoittajilta yrityksen toiminnan laajentamiseksi on nämä joukkovelkakirjat. Ja ne on sitten tietysti sellaisia, että niissä on paljon enemmän sitä riskiä kuin jossain valtion joukkovelkakirjoissa. Valtiot ei kovin helposti mene konkurssiin, mutta yritykset kylläkin. Ja ne on sitten tietysti sen suuremman riskin takia myöskin semmoisia joukkovelkakirjoja, että niistä saa paljon parempaa tuottoa. Yritykset joutuu maksamaan paljon korkeampaa korkoa sitten sille sijoittajalle, joka tämmöisen joukkovelkakirjaan on sijoittanut, kuin mitä valtiot joutuu maksamaan. Muuten ne on sitten kutakuinkin samanlaisia. No yritysten joukkovelkakirjoissa on sitten muitakin ominaisuuksia, mitä katsottiin silloin siellä johdantoyrityksen rahoitukseen luennolla, eli takaisinostomahdollisuus, osakkeiksi muuttaminen, näähän oli niitä ominaisuuksia, joita siihen jo velkakirjan yhteyteen voidaan lisätä, jotta sitten se sijoittaja tyytyisi pikkusen matalampaan korkoon. Esimerkiksi se oli semmoinen joukkovelkakirja, minkä kylkiäisenä se sijoittaja sai sitten niitä optioita, että se sai tiettyyn hintaan ostaa sitten yrityksen osakkeita, niin sitä kautta se sijoittaja oli sitten valmis tyytymään matalampaan korkoon. No joo, siinä oli jotakin listauksia joukkovelkakirjoista Yahoon finanssisivulta, eli siinä on yritysten joukkovelkakirjoja, eli 100 on ollut sitten nimellisarvo aikanaan ja mihin hintaan, siis nämä on jälkimarkkinakelpoisia, niillä käydään kauppaa. Tossa on sitten niiden tämän hetken hintoja, minkälainen kuponkikorko niissä on ollut, siis minkälaista korkoa se yritys on sitten maksaa per 100 euroa, tai siis kuinka suurta korkoa siitä velasta maksetaan, mikä on sen joukkovelkakirjan eräpäivä, sitten on noita tuottolukuja ja sitten on näitä luottoluokittajien luokituksia. Ja toi viimeinen tuolla tarkoittaa sitä, että onko se sellainen joukkovelkakirja, että se on mahdollista ostaa takaisin. Eli se joukkovelkakirjan liikkeelle laskija yritys, niin se voi lunastaa sen velkakirjan ennen eräpäivää, jos tuolla lukee tuo yes. Ja sitten se ei voi sitä lunastaa ennen eräpäivää, jos siellä lukee tuo no. No joo, mennään sitten seuraavaan rahoitusmarkkina-instrumenttiin, eli näihin tuttuihin osakkeisiin. Ne oli tämmöisiä arvopapereita, joilla saa omistusosuuden yrityksestä. Eli tavallisessa tilanteessa ne oikeuttaa sitten siihen suhteellisen osuuden suuruisiin taloudellisiin hyötyihin, mitä siitä yritystoiminnasta syntyy, niin se osakkeen omistaminen antaa oikeuden sitten siihen. Eli jos omistaa 1% jonkun yrityksen osakkeista, niin saa 1% osingoista, voitoista ja saa 1% äänioikeuden sitten yhtiökokouksessa, missä päätetään sitten sen yrityksen asioista. No, joskus pörssiyrityksillä on käytössä erikseen semmoiset äänioikeutetut osakesarjat, mutta tavallisessa tilanteessa se on näin, että omistat prosentin, saat prosentin voitoista, saat prosentin äänioikeuden. Jos meillä on julkinen osakeyhtiö, niillä voidaan käydä kauppaa pörssissä, eli rahoitusmarkkinainstrumenteista näillä osakkeilla on varmaan helpointa ihan kotitalouksienkin käydä kauppaa, eli näillä käydään paljon kauppaa
julkisesti noteeratuilla osakeyhtiöillä, niin ne on koko ajan tuolla kaupankäynnin kohteena ne osakkeet, ja sinne on aika helppo päästä myös kotitalouksien sijoittamaan niihin osakkeisiin. Jos on ei-julkinen osakeyhtiö, niin sitten se pitää jotain muuta kanavaa pitkin käydä se osakekauppa, eli sovitaan ihan vaikka lehti-ilmoituksella ilmoittaa, että on myymässä sen ja sen yrityksen osakkeita ja niin poispäin. No joo, kun omistaa sen yrityksen osakkeita, niin sitä pääsee sitten vaikuttaa sen yhtiön toimintaan sillä prosenttiosuudella, mitä niitä osakkeita omistaa. Yhtiökokous on se kanava, millä osakkeenomistajat pääsee vaikuttaa siihen yritystoimintaan. Tästähän oli jo aikaisemmin siitä puhetta, sitä osakeyhtiön rakenteesta, eli omistat osakkeita, voit vaikuttaa asioihin yhtiökokouksessa. Sitä yhtiökokouksessa valitaan se hallitus, mikä johtaa sitten sitä yhtiötä. Hallitus on se, joka valitsee sitten sille yritykselle sen toimivan johdon, ja sitten hallitus valvoo, että se johto toimii sillä tavalla, että se on osakkeenomistajien etujen mukaista. Tämähän on se ideaalitilanne, miten osakeyhtiön pitäisi toimia. Eli meillä on osakkeenomistajat, jotka valitsee hallituksen yhtiökokouksessa, ja hallitus valitsee toimivan johdon, ja hallitus valvoo, että toimiva johto tekee osakkeenomistajien kannalta järkeviä päätöksiä. No joo, oikeuksista. Noita me tuossa jo listattiin. Osakkeenomistajan oikeudet, oikeus yrityksen tuottoihin, jotka jää jäljelle kulujen jälkeen. Se voidaan jakaa joko osinkoina tai sitten sijoittamalla siihen yrityksen toimintaan niin, että sen osakkeen arvo nousee sitä kautta, että yritys kasvaa suuremmaksi. Toisaalta sitten oikeudet on aika heikot siinä konkurssitilanteessa. Jos mennään konkurssiin, niin osakkeenomistajan oikeudet tulee viimeisenä, eli kaikki velat, verot maksetaan ensin, ja jos jotain jää jäljelle, ne on sitten menee vasta sille osakkeenomistajalle. Vastuu osakeyhtiössä on rajattu, eli se maksimi, mitä osakkeenomistaja voi menettää konkurssissa, on se alkuperäinen sijoitus. Jos te sijoitatte 10 tonnin osakeyhtiöön ja kaikki menee pieleen, vaikka sillä olisi 1 000 000 velat sillä osakeyhtiöllä, niin pahin, mikä teillä voi käydä, on se, että menetätte sen 10 000 000, mitä te olette sinne sijoittanut. Eli se osakkeen arvottomaksi muuttuminen on se pahin tilanne. Eli tämähän ei pidä paikkaansa sit muissa yritystyypeissä, jos teillä on toiminimi, ja te teette 1 000 000 velat, vaikka te olette alun perin siihen firmaan sijoittanut vain 10 000 000, niin te olette sitten myös henkilökohtaisesti vastuussa siitä 1 000 000 velasta, mitä te sillä yrityksellä olette onnistunut saamaan aikaiseksi. Osakeyhtiössä näin ei ole, vaan ainut, mistä sitten on vastuussa, tai ainut, mitä voi menettää, on se sijoitettu pääoma, mitä sinne osakeyhtiöön on laitettu. Joo, siinä on jotakin listauksia sitten osakkeista, mitä netistä löytyy. Tuossa on Helsingin pörssin listauksia, eli tuommoisella symbolilla on tuolla ensin kuvattu, että millä toimialalla yritys toimii. Sitten tuossa on yrityksen nimi, valuutta, mikä on se viimeinen kurssi sitten ollut, eli mihin hintaan on viimeksi käyty kauppaa sen yrityksen osakkeella. Sitten on muutos euroina edellisestä kaupankäyntipäivästä, muutos prosentteina edellisestä kaupankäyntipäivästä. Ja sitten täällä on nämä ostomyyntinoteeraukset, eli tällä tavallahan kaikilla instrumenteilla käydään kauppaa sitten, kaikilla rahoitusmarkkinainstrumenteilla, eli jätetään joku ostotarjous, mihin niitä ollaan valmiita ostamaan sitä kyseistä instrumenttia, tässä tapauksessa osaketta, ja sitten jätetään, joku toinen jättää sinne myyntitarjouksen, joka omistaa jo sitä osaketta. Ja tietysti se on aina näin päin, että ostotarjous on pienempi kuin myyntitarjous, ja sitä aina välillä tulee tilanne, että osto- ja myyntihinnat kohtaa, ja sitten tulee kaupat. Eli näinhän se sitten toimii. Sitten siellä on kaupankäyntivolyymi kyseisenä päivänä osakkeiden lukumäärissä, ja sitten viimeisenä tuolla on sitten euroina mitattuna se kaupankäyntivolyymi. Tämmöinen hyvin tyypillinen osakelistaus tuossa tuolta Helsingin pörssistä. Joskus siellä listauksissa on listattuna muita asioita. Tuossa on New Yorkin pörssistä esimerkki. Täällä on ilmoitettu osinkotuotto, eli kuinka suurta osinkoa prosenteissa se yritys maksaa suhteessa sen osakkeen hintaan. Sitä tarkoittaa tuo osinkotuotto. Sitten tuossa on tuommoinen tunnusluku, jolla voi arvioida sitä osakkeen hintaa. Eli PE-luku, mikä lasketaan sillä tavalla, että otetaan
sen yrityksen tuotot ja jaetaan sen yrityksen osakkeen tai yrityksen osakekohtainen tuotto jaetaan yrityksen osakkeen hinnalla. Saadaan tämmöinen mittari, jolla voidaan analysoida, että onko se osake kallis vai halpa, olisiko se järkevä ostaa. Eli käytännössä tuo luku tarkoittaa sitä, että kuinka monta vuotta se osake pitää omistaa, että vuotuisilla voitoilla saadaan kerättyä se rahasumma kasaan, mitä se osake maksaa. Eli normaalisti joku 10 on jo tosi vähän, 15kin on vielä aika kohtuullinen. Tuossa esimerkiksi tuo 90 tarkoittaisi sitä, että osakkeen tai yrityksen voitot on niin heikot tällä hetkellä, että menisi 90 vuotta, että niillä voitoilla saataisiin katettua sen osakkeen hinta. No joo, sitten nämä symbolit on paljon käytössä tuolla jenkkipörssissä, eli lyhennys, mistä yrityksestä on kysymys. Sitten siinä on markkina-arvo, eli osakkeiden lukumäärä kertaa osakkeen hinta ja kurssi sulkemishetkellä, ja sitten siinä on muutos taas euroina ja prosentteina, tai anteeksi, dollareina ja prosentteina tuossa viimeisenä. Mitä muita tuommoisissa listoissa sitten esiintyy, niin niissä on monesti päivän ylin kurssi, päivän alin kurssi, joskus on myös vuoden ylin ja alin, kuinka monta kauppaa kyseisenä päivänä on käyty ja mikä on ollut viimeisin osinko euroina. Tuommoisia ainakin niissä esiintyy sitten niissä listauksissa noiden kahden esimerkin lisäksi. Okei. No käydään sitten seuraavaksi vähän läpi näitä indeksejä, joilla sitten seurataan sitä rahoitusmarkkinoiden tilaa jossain niin kuin laajempaa kokonaisuutta, eikä vain yksittäisiä yrityksiä. Eli tämmöiset osake- ja joukkovelkakirjaindeksit on useasta osakkeesta tai joukkovelkakirjasta laskettuja keskiarvoja, millä on tarkoitus sitten kuvata jonkun suuremman markkinakokonaisuuden tilaa. Ja miten se sitten lasketaan, se vaihtelee sitten indeksistä toiseen. Onko se hinta painotettu vai markkina-arvo painotettu vai miten se on laskettu sitten se indeksi. Tuossa esimerkkejä osakeindekseistä, noin varmaan tuttuja, niin Nasdaq, Dow Jones, SP500. Sitten täältä Euroopasta, Lontoosta, Saksasta, tuo Japanista ja tuo Ranskasta. Eli nämä on tämmöisiä indeksejä, mitkä kuvaa jotakin tiettyä markkinakokonaisuutta. Jonkun verran on olemassa joukkovelkakirjaindeksejä, mutta ne on aika paljon, tai ne ei ole läheskään niin tärkeitä, kun ne on osittain hankalia laskea, koska ei ole niin paljon niitä noteerauksia aina kaikille joukkovelkakirjoille, siis viime tuoreita hintatietoja, niin sitten niiden joukkovelkakirjaindeksien laskeminen on vähän ongelmallista. No joo, tuossa on jotakin joukkovelkakirjaindeksejä listattuna, Saimaan kaltaisia tietoja siellä ilmoitettu niistä, sulkemishetkiä, muutosta ja niin poispäin. Nämä on tosiaan merkitykseltä aika paljon vähäisempiä. Vaikea laskea, kun kaupankäyntimäärät on pieniä ja osa joudutaan sitten hinnoittelemaan tosiaan matemaattisesti. Mutta mennään katsoa niitä osakeindeksejä. Kaikkein tunnetuin osakeindeksi varmaan on tämä Dow Jones, laskettu vuodesta 1896 lähtien. Siinä on 30 USA:n suurinta yritystä ja ne 30 suurinta vaihtuu sitten tietysti sen mukaan, että mitkä ne on ne 30, millä menee kaikkein parhaiten. Eli merkittäviä muutoksiakin siellä on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana. Ne on se niin sanottuja blue chip -yrityksiä, tuommoinen sanonta, millä tarkoitetaan tämmöisiä yrityksiä, mitkä on vakiinnuttanut sen aseman, on suuria yrityksiä ja ne maksaa säännöllisesti osinkoa, eikä ole niin voimakkaasti kasvuhakuisia yrityksiä enää. Alun perin 30 osakkeen yksinkertainen keskiarvo, eli niin sanottu hintapainotettu indeksi. Kohta nähdään, että se on pikkusen ongelmallinen tapa laskea tämmöinen indeksi. Nykyään siinä on sellainen parannus, että sitä korjataan sitä indeksiä aina niin, jos tulee osakesplittauksia tai joku se kokoonpano, mitkä 30 yritystä siellä on, niin siellä tehdään aina sitten tämmöinen korjaustoimenpide, jotta sen indeksin arvo kehittyy niin, että se on jatkuva, eikä sinne tule mitään yhtäkkiä hyppäyksiä jonkun sen takia, että vaikka ne 30 yritystä vaihtuu, mitkä sinne listalle sitten kuuluu. No joo, tuossa linkin takaa voi käydä katsoa, mitä yrityksiä sinne Dow Jonesiin kuuluu, ne vaihtuu koko ajan. Vanha nimitys,
industrial ei oikein kuvaa enää niitä yrityksiä, mitä sinne kuuluu. Siellä oli aikaisemmin tämmöistä perinteistä raskasta teollisuutta. Nykyään siellä on paljon teknologiayrityksiä. Oikeastaan viimeinen tämmöinen perinteinen yritys, mikä siellä enää listalla on, tämä on tämä General Electric. Muuten sieltä on aika lailla tippunut hyvinkin merkittäviä. General Motors, Citigroup ja niin poispäin. Täällä on paljon tämmöisiä vanhoja merkittäviä yrityksiä, jotka on tippunut tästä Dow Jones-indeksistä. Ja siellä on sitten tullut tilalle Applea ja Googlea ja sun muuta teknologiayritystä, jotka on sitten mennyt ohi. No joo, mutta katsotaan sitä laskutapaa, mikä on pikkusen ongelmallinen. Tässä on tällainen kuvitteellinen markkina, yksinkertaistettu markkina. Nyt ei ole 30 yritystä, niin kuin siellä Dow Jonesissa on. On vaan kaksi yritystä, ABC ja EFG Oy. Tuossa on niiden hinnat aluksi 25 ja 100, ja tuossa on sitten hinnat lopuksi 30 ja 90. Eli ABC hinta nousee 20%, EFG Oy laskee 10%. Ja koska tämä Dow Jones lasketaan yksinkertaisena keskiarvona, niin se ei ole ollenkaan nyt toimiva tapa. Jos katsotaan, mitä sieltä saadaan, lasketaan siis tavallinen keskiarvo. Se lasketaan näin toi Dow Jones periaatteessa. Eli otetaan ne osakkeiden hinnat ja jaetaan niiden osakkeiden lukumäärällä. Joten se indeksiarvo aluksi on 62,5. Tämä on nyt luku, mikä kuvaa sitä kokonaismarkkinaa, joka koostuu näistä kahdesta yrityksestä, niin se kuvaa sen tilaa tässä alkuhetkessä 62,5, ja tuossa sitten painotettu keskiarvo lopputilanteessa, niin tuo on se, mikä kuvaa sitä siellä lopputilanteessa. Eli me nähdään, että se laski, se oli ensin se indeksiarvo 62,5, ja sitten lopputilanteessa se on 60. Eli indeksin näkemys on nyt se, että markkinat kokonaisuutena meni 4% alaspäin. Mutta onko se nyt järkevää sitten, kun katsotaan, että siellä oli toinen yritys, ABC Oy, se nousi 20%, toinen yritys laski 10%. Eli laskua tapahtui paljon vähemmän siinä toisessa yrityksessä kuin mitä siinä toisessa tapahtui sitä kasvua. Ja siitä huolimatta tuo indeksi oli sitä mieltä, että markkinat kokonaisuutena laski. Ja se ongelma on siinä, että koska se on hintapainotettu indeksi, niin tällä yrityksellä on paljon suurempi painoarvo siihen markkinaan sen takia, että sen yksittäinen osake maksaa paljon enemmän kuin tuossa ABCO. Mutta se yksittäisen osakkeen hintahan ei kerro yhtään mitään siitä, että kuinka iso se yritys on. Yrityksen koon kertoo se osakkeen hinta kertaa osakkeiden lukumäärä, mikä on markkina-arvo. Ja se markkina-arvo kuvaa sitä, että kuinka suuri se yritys on. Mutta nyt kun tämä indeksi lasketaan näin, niin se tarkoittaa sitä, että se osake, tai se yritys, jonka yksi osake on kaikkein kallein, niin se vaikuttaa kaikkein eniten tähän indeksiin, mikä ei tietysti ole kauhean järkevää. No joo, tuossa on vielä toinen esimerkki siitä Dow Jones-indeksistä, eli siinä on katsottu, mitä osakesplittaus sitten tekee sille indeksille. Eli osakesplittaus tarkoittaa sitä, joskus yritykset harrastaa tätä, että osakkeen arvo yhtäkkiä päätetään, että se puolittuu jonain tiettynä päivänä ja osakkeiden lukumäärä tuplaantuu. Eli silloinhan ei tapahdu yhtään mitään siinä, jos me omistetaan 100 osaketta, mitkä maksaa 10, ja sitten se osake splitataan, niin se tarkoittaa, että jatkossa me omistetaankin 200 osaketta, jotka maksaa 5, eli se kokonaisarvo ei muutu. Mutta nyt tämä Dow Jones-indeksi lasketaan niin, että tämmöiset splittaukset vaikuttaakin siihen indeksiin. Eli indeksiarvo ennen splittausta, se oli se 62,5. Ja nyt joku tämä EFG Oy, mikä oli 100 arvoinen, niin kun se splitataan, niin se tarkoittaa silloin sitä, että sen uusi hinta on 50. Okei, no sitten meidän pitää valita uusi painokerroin sille indeksille sen takia, että siellä yksi osake splitattiin. No tuossa on laskettu se painokerroin, eli tietenkään mikään ei saa muuttua, kun osake splitattiin. Eli nyt tällä splittaus tapahtuu, niin meidän pitää muuttaa se jakaja kakkonen 1,2, jotta se indeksin arvo ei muutu. Mutta nyt tässä tapahtuu niin, että sitten kun mennään siihen lopputilanteeseen ja ne uudet arvot näille osakkeille on 45 ja 30, niin onkin sellainen tilanne, että se on edelleen 62,5 se
indeksiarvo. Eli se indeksiarvo ei muutu. Nyt, eli ilman splittausta indeksiarvossa tapahtui 4% lasku, ja nyt kun siellä osake splitattiin, niin siellä ei tapahtunutkaan yhtään mitään. Eli tällainen, että joku yritys päättää tuplata osakkeiden määrän ja puolittaa yhden osakkeen arvon, niin se vaikuttaa siihen, että miten tuo indeksi kehittyy, mikä ei tietystikään ole kovin järkevää, jos sillä indeksillä on tarkoitus sitten seurata sitä markkinan kehittymistä kokonaisuutena, ja tämmöiset keinotekoiset toimenpiteet vaikuttaa siihen indeksin kehittymiseen. No joo, eli se on pikkusen ongelmainen toi Dow Jones sitten indeksinä. Siihen on olemassa onneksi parempiakin versioita, varmaan kaikkein tunnetuin on tämä SP500, eli mitä parempaa tässä indeksissä on. Ensinnäkin se sisältää paljon enemmän yrityksiä, eli se kuvaa paljon paremmin sitä Amerikan osakemarkkinoita kokonaisuutena. Toisessa oli vain 30, tässä niitä 500. Ja toinen tosi tärkeä parannus on tietysti tuo, että tämä on markkina-arvolla painotettu indeksi. Eli ei tarkastellakaan yksittäisen osakkeen arvoja, vaan tarkastellaan vaan sitä yrityksen markkina-arvoa. Ja periaatteessa tämä indeksi kehittyy sillä tavalla, kun se 500 yrityksen kokonaismarkkina-arvo kehittyy. Eli se lasketaan kokonaismarkkina-arvo muutoksina. Eli se, jos se indeksi muuttuu 1% vaikka ylöspäin, niin se tarkoittaa, että näiden 500 yrityksen kokonaismarkkina-arvo nousi 1% kaiken kaikkiaan. Eli silloin se on ihan järkevää. Se yritys, mikä on kaikkein arvokkain markkina-arvoltaan, eli esimerkiksi Amerikassa tällä hetkellä Apple, niin sen muutokset vaikuttaa eniten siihen indeksiin ja pienempien yritysten sitten vastaavasti vaikuttaa vähemmän. Suurin osa indeksistä lasketaan nykyään tällaisena markkina-arvopainotettuina indeksinä. Tuossa on siitä esimerkki. Nyt meillä on ABC ja EFG Oy. Nyt täällä on ilmoitettu niiden markkina-arvot aluksi ja markkina-arvot lopuksi. 20% ja 10% muutos. Ja nyt sieltä voidaan laskea indeksi. Otetaan se kokonaismarkkina-arvo aluksi. Ja se leikitään, että se indeksi on normennettu niin, että siinä hetkessä indeksiarvo on 100. Sitten me voidaan laskea se indeksin arvo lopuksi tällaisella kaavalla, eli tuossa lasketaan ihan vain yksinkertainen indeksi tuossa lopputilanteessa, se on 115, eli nyt tuntuu paljon järkevämmältä, kun täällä isompi yritys nousee 20% ja pienempi yritys laskee 10%, niin tämän indeksin mukaan markkinat kokonaisuutena kasvoi sitten 15%. Eli huomattavasti toimivampi tapa laskea tämmöinen osakeindeksi on tämä markkina-arvopainotettu indeksi. Okei, no siinä on sitten jotakin muita indeksejä, mitä sieltä Amerikan markkinoilta löytyy. New Yorkin pörssi ylläpitää omaa indeksiä sen kyseisen pörssin osakkeista. Sitten on tämä Nasdaq, mikä on myös aika monelle varmaan tuttu. Eli siellä on näitä teknologiakasvuyrityksiä, millä käydään kauppaa siellä Nasdaq-pörssissä. Sitten on tämmöinen Wilshire 5000-indeksi, mihin on kerätty oikeastaan kaikki osakkeet, joilla käydään aktiivisesti kauppaa. Tällä hetkellä siellä on noin 3600 osaketta. Tuossa on ensin vertailtu vähän, että miten nämä indeksit kehittyy. Eli tietysti ne eri tavalla mittaa kokonaismarkkinaa Amerikan osakemarkkinoiden kehittymistä, niin niiden pitäisikin liikkua kutakuinkin samalla tavalla. Kriiseissä yleensä näissä on pikkusen eroja. Esimerkiksi 2000-luvun vaihteessa, kun oli tämä IT-kupla, se kolahti kaikkein pahiten näihin teknologia-IT-yrityksiin, niin kuin nähdään täältä keltaisella, tuolla on tuo Nasdaq, se on laskenut silloin huomattavasti paljon enemmän. Ne on kaikki lähtenyt tuolla samasta pisteestä, Nasdaq on romahtanut täällä paljon enemmän. Nämä Dow Jones ja SP500 sisältää nimenomaan näitä perinteisiä blue chip yrityksiä, niin niille sitten tämä romahdus IT-kuplassa oli huomattavasti pienempi. Vastaavasti sitten tämä 2008 romahdus kolahti paljon pahemmin näihin perinteisiin yrityksiin, kun sitten taas täällä IT-yritykset, teknologiayritykset selvisi huomattavasti pienemmällä tipahduksella silloin. Eli tämä ero niiden välillä on tässä selvästi pienentynyt sitten, kun täällä se venähti aika suureksi tuon IT-kuplan romahtamisen jälkeen. No joo, sitten muita indeksejä muualta maailmasta.
Japanissa meillä on tämä Nikkei-indeksi, mikä kuvaa Japanin pörssiä. Siellä olevien yritysten kokonaiskehitystä, niin kuin aikaisemmin jo todettiin, tuo oli sieltä Lontoosta. Sitten DAX-indeksi löytyy Saksasta, Hongkongi, Kanada. Sitten meillä oli CAC löytyi sieltä Ranskasta ja no siinä ne oikeastaan taisi ollakin. Sitten on olemassa paljon indeksejä, jotka tämä Morgan Stanley tuottaa, ne kuvaa jotakin tiettyä kokonaisuutta. Voi olla indeksi, mikä kuvaa Afrikan kokonaisuutta tai jotain tiettyä toimialaa. Siellä on hirveästi erilaisia indeksejä, mitä tämä Morgan Stanley sitten tuottaa. Suomesta meiltä löytyy Helsingin pörssistä oikeastaan kolme keskeistä indeksiä. On tämä OMX Helsinki Kaikki. Siellä on kaikki Helsingin pörssin yritysten, kuinka se kokonaisuus kehittyy. Sitten on tämä OMX Helsinki Cap, mikä tuli mukaan silloin, kun Nokia alkoi olla liian suuri. Nokian markkina-arvo oli niin suuri verrattuna muihin yrityksiin, että se OMX Helsinki kaikki, sen heilahdukset alkoi olla sit sama asia kuin Nokian heilahdukset. Jos Nokia meni ylöspäin, niin Helsingin pörssi meni ylöspäin riippumatta siitä, mitä niille muille yrityksille tapahtui. No, sitä varten tuli käyttöön tämä OMX Helsinki Cap, missä sitten rajattiin yhden yrityksen painoarvo 10%. Eli se ei voi olla sitä suurempi se markkina-arvo paino sitten siinä indeksissä, kun sitä lasketaan. Ja sitten on vielä OMX Helsinki 25, mikä on sitten indeksi, mikä lasketaan 25 vaihdetuimmasta yrityksestä. Eli ne 25 yritystä, missä on kaikkein suurin vaihto Helsingin pörssissä, niin niistä lasketaan sitten tuo indeksi, markkina-arvo, painotettuja indeksejä kaikki. No joo, sitten vielä viimeinen rahoitusmarkkina-instrumenttityyppi on nämä johdannaiset, eli täällähän on tosi paljon kaikenlaisia. Johdannaismarkkinat on kasvanut hirmuisesti, tulee koko ajan uusia johdannaisrahoitusinstrumentteja. Siellä oli perinteisesti optioita ja futuureja, nyt meillä on varantteja ja ETF-jä, sertifikaatteja ja vaikka mitä instrumentteja, joiden idea on siinä, että niiden arvo riippuu jostakin toisesta tekijästä, toisesta rahoitusinstrumentista. Niitä voi tilata ihan räätälöityjä johdannaisia, voi sitten yritykset tilata tarvittaessa. Tässä näin me käydään lyhyesti läpi kaksi eri johdannaistyyppiä, eli noi optiot ja futuurit. Ensin tuossa noi optiot. Eli optiohan on tällainen paperi, millä me voidaan tiettyyn hintaan joko ostaa tai myydä joku toinen rahoitusinstrumentti, yleensä se osake. Eli jos meillä on osto-optio, niin sanottu call-optio, niin se antaa omistajalleen oikeuden ostaa osake tai joku muu rahoitusinstrumentti johonkin ennalta määrättyyn hintaan tiettyyn päivämäärään mennessä. Ja vastaavasti myyntioptio antaa sitten omistajalleen oikeuden myydä se osake ennalta määrättyyn hintaan tiettyyn päivämäärään mennessä. Eli silloinhan osto-optioilla voi tehdä rahaa niin, että jos me ostetaan osto-optio, millä me saadaan ostaa Nokian osakkeita vitosella, niin silloin se on semmoinen, me toivotaan silloin tietysti, että Nokian osake nousee vaikka 6 euroon, niin mehän tehdään sieltä sitten hyvä tili. Me voidaan option turvin ostaa Nokian osakkeita vitosella ja sitten myydä niitä saman tien markkinoille 6 eurolla. Ja vastaavasti myyntioptio on sitten sellainen, että se tuottaa sitten silloin, kun se Nokian osake laskee. Jos me ostetaan, jos leikitään, että Nokian osake on nyt 6 euroa, me ostetaan myyntioptio, jolla me saadaan myydä Nokian osake vitosella. No siinä ostohetkellähän siinä ei ole mitään järkeä, me voidaan myydä markkinoille 6 eurolla ja option turvi 5 eurolla, eli siinä ei ole mitään arvoa meille sillä hetkellä. Niitä semmoisia myyntioptioita saa varmaan aika halvalla. Mutta sitten jos se osakkeen arvo tipahtaakin 4 euroa, niin sittenhän sieltä saadaan hyvä tili. Me voidaan markkinoilta ostaa Nokian osaketta periaatteessa, jos toteutettaisiin se optio, niin me voitaisiin markkinoilta ostaa 4 eurolla Nokian osakkeita ja sitten myydä niitä sen option turvin 5. Eli tämä on se idea, miten näillä optioilla sitten voi tehdä tuottoa. Ja siitä, miten nämä optiot sitten toimii, niin siitä syntyy tämmöinen vipuefekti, eli se taustalla olevan kohdeetuuden, esimerkiksi sen osakkeen hinnanmuutokset vaikuttaa paljon voimakkaammin
sen option prosentuaalisiin muutoksiin. Eli siellä jos nyt sopivasti osakkeen hinta heilahtaa 10%, niin se voi tarkoittaa option arvossa 100%. Eli optio tulee yhtäkkiä, sen arvo sitten tuplaantuu. Eli nämä muutokset on paljon voimakkaampia siinä optiossa. Kun osake heilahtelee vähän, niin option arvo voi heilahdella paljon paljon, paljon enemmän. Sitä käytetään sitten, tarkoitetaan tuolla vipu-efektillä. No joo, siinä on esimerkki sitten optiolistauksesta. Eli siinä on General Electricin helmikuoptio vuodelta 2010. Tuossa keskellä on tosiaan tuo toteutushinta, eli se tarkoittaa nyt, siis nämä on, joo, nämä on osto-optioita, eli se tarkoittaa sitä, niin kuin siinä on molemmat, osto- ja myyntioptiot. Tuossa keskellä on se toteutushinta, eli mihin hintaan sen option turvin saa joko ostaa tai myydä sitten sen osakkeen. Täällä puolella on osto-optiot, täällä puolella on ne myyntioptiot. Ja tuossa sitten näkyy se hinta, mitä sillä optiolla on, niin se löytyy tosiaan tuolta ensimmäisenä ja myyntioptiolle tosta kohtaa. Ja tossa on sitten harmaalla on keskellä se, että mikä on ollut sitten kyseisellä hetkellä, kun tämä on, mä oon tuosta tulostanut, niin mikä on sillä hetkellä ollut sen General Electricin osakkeen arvo. Eli täältä nähdään tietysti, täällä nyt sitten tämän harmaan palkin yläpuolella olevat osto-optiot on sellaisia, että ne vois periaatteessa toteuttaa heti niin, että siinä olisi jotakin järkeä, koska osto-optio nyt sitten näillä me saataisiin tuossa ostaa se osake 16, 15 ja 14 niin poispäin eurolla. Ja sitten me voitaisiin saman tien myydä markkinoille hintaan 16,11. Mutta tietenkään ei tässä nyt heti automaattina pysty rahaa tekemään. Jotta me saadaan semmoinen optio, millä saa 16, tai anteeksi nämä on dollarilla, 16 dollarilla ostaa tuon osakkeen, niin meidän pitää siitä optiosta maksaa 59 senttiä. Eli eihän tässä niin kuin automaattina rahaa pysty tekemään. Totta kai se on aina enemmän tämä option hinta plus toteutushinta, niin se on aina enemmän kuin sen osakkeen hinta. Tai sitten jos me haluttaisiin sellainen osto-optio, millä saadaan ostaa 15 dollarilla se osake, niin se maksaa jo dollaria 31 senttiä. Eli taaskaan ei päästä tekemään siellä sitten tuottoa. Ja myyntioptiot tietysti ne tuottoisat, tällä hetkellä tuottoisat myyntioptiot löytyy täältä. Tuossa sellainen, millä saa myydä sen 17 dollarilla, niin se maksaa 1 dollaria 11 senttiä. Eli taaskaan ei ole kannattava diili toi. Eli nämä optiot, mitkä löytyy tosiaan tästä lokerosta osto-optiopuolella ja täältä lokerosta sitten myyntioptiopuolelta, niin niitä sanotaan täällä, että ne on niin sanotusti in the money, eli ne on, niiden toteutus on tuottoisa. Kun sitten taas tämmöinen esimerkiksi tämä optio täällä osto-optiopuolella, että sä saat ostaa 17 dollarilla, niin siitä ei niin kauheasti tarvii maksaa, koska eihän siinä ole mitään hyötyä tällä hetkellä. 17 dollarilla saisi ostaa, kun sen saa markkinoilta ostaa kuitenkin hintaan 16,11. Mutta tämä idea, miksi näistäkin joutuu jotain maksaa, on tietysti se, että ostetaan sinne jemmaan semmoisia optioita, joilla me saadaan ostaa 17 dollarilla ja sitten toivotaan, että osakkeen hinta hyppää vaikka 17,50 arvo, 17,5 dollaria, niin sitten tämä optio onkin yhtäkkiä tosi arvokas. Sitten siitä saattaisi saada jotakin dollaria 31 senttiä. Tästä te näette, että minkälaisia muutoksia täällä tapahtuu, että jos osakkeen hinta nousee vaan 17,5 dollariin tuosta 16,11, niin option hinta voi täällä muuttua moninkertaiseksi. Eli siinä on se vipuefekti sitten. No joo, mutta näitä me katsotaan tarkemmin siellä sitten vielä tehtävissä, että minkälaisia tuottoja sieltä nyt sitten on saatavilla niistä optioista. No joo, mitkä vaikuttaa sitten optioiden hintaan? Minkälaiset muutokset? Osto-option hinta nousee, kun sen kohde-etuuden hinta nousee. Tietysti, kun saadaan tiettyä hintaa ostaa, niin mitä kalliimpi se osake on, niin sitä tuottoisampi osto-optio meillä on. Ja vastaavasti myyntioptiolle toisinpäin. Kun sen kohde-etuuden hinta laskee, niin myyntioption hinta nousee. Eli me saadaan myydä koko ajan samaa hintaa, mutta markkinoilta sen saa koko ajan halvemmalla, niin se myyntioptio tulee koko ajan arvokkaammaksi ja arvokkaammaksi.
Jos toteutushinta laskee, niin osto-option hinta nousee. Koko ajan saadaan ostaa halvemmalla ja halvemmalla. Jos toteutushinta nousee, niin myyntioption hinta nousee. Koko ajan saadaan myydä korkeampaa ja korkeampaa hintaa. Molempien optioiden hinta nousee, kun se eräpäivä, milloin se optio umpeutuu, niin kun se siirtyy kauemmas. Ja se nyt tietysti johtuu siitä, että jos meillä on, jos nyt ajatellaan vaikka, me todettiin tuossa, että tällä hetkellä tuommoinen 17 dollarin osto-optio ei ollut järkevä, koska sen saa markkinoilta ostaa halvemmalla. Ja jos tässä optiossa ei olisi aikaa eräpäivään kuin viikko, niin sitten todennäköisesti rahat menisi hukkaan. Me ei ikinä päästäisi toteuttaa sitä optiota sitten kannattavasti. Mutta jospa siihen eräpäivään olisi aikaa 5 vuotta, niin sitten todennäköisesti jossain vaiheessa se osake käy yli 17 dollarissa ja tuo optio muuttuu tuottoisaksi. Eli sen takia, mitä kauempana se eräpäivä on, niin sitä kalliimpi se optio on. Ja ehkä vähän monimutkaisempi juttu on tuo, että optioiden hinta nousee, kun taustalla oleva osakkeen volatiliteetti, eli se kuvaa sitä voimakkuuden heilahtelun voimakkuutta, niin kun se kasvaa, niin se tulee sitten kalliimmaksi se optio. Ja tämä taas liittyy siihen samaan asiaan, että mitä voimakkaammin se osake heilahtelee, niin sitä todennäköisemmin siinä aikana, kun se optio on voimassa, niin se jossain vaiheessa heilahtaa se osakkeen arvo sellaiseen kohtaan, että se optio on sitten tuottoisaa toteuttaa ja sieltä saadaan sitten voittoja. Niin sen takia tämä osakkeen heilahtelun voimistuminen nostaa siellä taustalla olevan option hintaa. Okei, no sitten vielä viimeinen asia täältä teoriasta futureista, eli toinen johdannaistyyppi, eli ne on tällaisia sopimuksia, missä sovitaan, että toimitetaan joku tietty hyödyke tai sijoitusinstrumentti tiettyyn hintaan tiettynä ajanhetkenä tulevaisuudessa, ja se maksu tapahtuu siellä toimitushetkellä. Eli se on vaan kauppa, joka tapahtuu, joka sovitaan nyt ja se tapahtuu tulevaisuudessa. Se on tämmöinen kauppa, mikä on laitettu tämmöisen sijoitusinstrumentin muotoon, missä on kaikki ehdot tarkkaan määrätty ja ne on jälkimarkkinakelpoisia. Long positiolla tarkoitetaan sitä, että se sijoittaja lupautuu ostamaan sen tuotteen siihen sovittuun hintaan, ja short positio tarkoittaa sitten, että se lupautuu toimittamaan sen tuotteen siihen sovittuun hintaan. Ja nämä on nyt tietysti lähtökohtaisesti yritysten käytössä, että ne voi ennakoida vähän, vaikka öljyjalostamat voi ennakoida vähän, että mitä raakaöljy tulee puolen vuoden päästä maksamaan, niin se voi lyödä lukkoon nyt tekemällä futurosopimuksen sinne puolen vuoden päähän, niin sitten tiedetään, että mitä se raakaöljy silloin maksaa, ja toiminta on huomattavasti paremmin ennakoitavissa, mutta nämä on myös hyvin paljon sijoittajien käyttämiä rahoitusinstrumenttipapereita, eli tosi paljon käydään futurikauppaa niin, että ei ikinä ole tarkoitustakaan ostaa sitä kohde-etuutta, vaan tarkoitus on vaan keinotella, koittaa saada voittoja sieltä, ennakoidaan, että se futurin arvo tulee nousemaan, niin koitetaan sieltä sitten keinotella rahaa käymällä vaan kauppaa, eikä tosiaan ole ikinä tarkoituskaan odottaa siihen eräpäivään, että sais sieltä sitten 1000 barrelia öljyä sinne takapihalle. No siinä on esimerkki futurilistauksista. Siellä on kysymyksessä kevyt raakaöljy, tuossa on se, että koska se toimitetaan, tuossa on se hinta, mihin hintaa raakaöljyä saa huhtikuulle, mihin hintaa sitä saa toukokuulle, mihin hintaan sitä saa ja niin poispäin, vaikka kesäkuulle. Tuolla on sitten kaupankäyntivolyymit, kuinka paljon näitä futurisopimuksia on avoimena. Se on yleensä niin, että näiden avoinna olevien sopimusten määrä pienenee hyvin voimakkaasti ennen sitä eräpäivää, kun sieltä sitten keinottelijat, joiden oli tarkoitus vaan tehdä rahaa sieltä futurisijoituksista, eikä ollut tarkoituskaan ostaa sitä raakaöljyä, niin ne sitten sulkee omat positionsa pois sieltä ja poistuu sieltä, niin sitten näiden avoinna olevien sopimusten määrä pienenee sitten huomattavasti. No tuossa on viimeisenä vaan todettu se markkina, missä noilla futurilla on käyty kauppaa. Okei, no siinä oli itse asiassa tuo kaikki teoria liittyen näihin rahoitusinstrumentteihin. Moikka!